Morjesta ja hyvää joulukuun kolmatta päivää. Kolmatta viedään. Ei ole kahta ilman kolmatta niin sanotusti. Ja nyt otin valmiiksi nämä avaimet, niin ei mene siihen aikaa. Mutta aloitetaan vanhan tapaan Prisma 2 -laatikosta. Siellä sinisiä menee. Sinisiä diiklejä siis. ZZ. Siis hyvä ase niin kuin käytännössä, mutta ei niin kovin hyvä käytössä. Siinä on vaan niin vähän panoksia. Käärmeenpistolaatikko. Pitääkö pistää silmät kiinni? Nämä taktiikat ei ikinä toimi. Pistää silmät kiinni. Heavy metal. Onko nyt paremmassa kunnossa kuin eilinen battleskardi? On. Field tested. Jep. Ei sitten muuta kuin tarrakapsulat. Siis jos ei 100 kapsuleista saa yhtään kultaista tarraa, niin mä oon sanaton niin sanotusti. Ainakin tulee näitä vähän paremman näköisiä tarroja, mutta ei noilla mitään arvoa. Kolmasta viedään. Cloud 9. No joo. Ei tälläkään varmaan 3 senttiä enempää arvoa ole, mutta tää on vaan näitä paremman näköisiä sinisiä tarroja. Tai siis, tykkään sinisistä. Mut joo, siinä on päivän rivi. Ja ei kai siinä, nähdään huomenna taas. Ja jättäkää tykkäys ja tilatkaa kanava. Ei mitään, nähdään, moi moi!